しいの、この私たちも反応します。スタンドいっぱい埋め尽くしたティフォシファンがシューマッハに対してエールを送りました。なんか最後のゴールっていう1時59分30秒経ってましたけど、まだ行きます。さあその後にハッキネン、でもやっぱり速いとか強いっていうのは美しいですよね、見てて。さあそのハッキネンのラストアタックです。シューマッハがこのままポール守ることができるのかどうか、ハッキネンの逆転があるのか。もうこれが本当に最後のアタック。100分の8秒差プラス行事、ミカ・ハッキネン、開幕から続けたポールポジションもここでシューマッハに譲ってしまうことになるのかどうか。速さという意味での流れを失わないためには是が非でも欲しいポールポジション、ミカ・ハッキネン。2戦終わって0ポイントのディフェンディングチャンピオンが最後のアタックにかけます。3枚のグランプリ予選、100分の8秒差。そして最終区間です。つまりセクター2では全く同じ速さだったということですよね。逆にシューマッハに対してハッキネンの方は厳しいこの最終区間に入っていっています。そうですね、ちょっと飛び込みがリアがすっと離れていって、さあハッキネン最終試験です。タイムの方は厳しいぞハッキネン。しかし100分の9秒逆転。今コントロールラインの手前でスリップしませんでした。湧き上がるガレージ内マクラーレンです。いや1分24秒74。最後の最後ハッキネン執念でポールポジションは譲らない。ここでロスしたかと思ったんですけどね。踏みましたよね。ここからね、ここから踏みましたよね。すごいな。いや驚きました。今のでやられたかおいというのはルカ・モンテゼモの社長の表情です。いやでもなんか最後の0コンマ何秒に魂入ってましたね。入魂のポールですよね。この今年3つ目になりますけれども、実際24回目、すごかったですね。見苦しいまでの踏んだぞ俺はっていう姿勢がとてももう何が何でもね、執念のゴールですよね、最後の。Low part of the circuit, left 90, then another left 90. He is ahead of Mika Hakkinen. There are only 55 seconds left. Mika Hakkinen is out on the circuit. He could still do it if Michael Schumacher goes faster than him. But has he done so? Last left, last right, and the answer is yes! Michael Schumacher, pole position, and don't they love him? But the battle is not over. 33 seconds to go. Mika Hakkinen is out, and he'll come round. There he is. This is going to be it. This is going to be the lap that decides pole position. Is it going to be Mika Hakkinen's 24th pole position and the third of the year for 3 races? Or is Michael Schumacher going to be ahead of the McLaren on the grid for the first time this year? That would be something. It's been McLaren's first and second on the grid, both races this year, in Australia and in Brazil. And Mika Hakkinen is outside, slower than Michael Schumacher's time at the end of the first sector. Yes, but this is the important bit coming up. It's only 18 seconds, that first sector, and Coulthard, you just saw in the background, he's on a fast run too. So it's really all in the hands of the 2 McLaren drivers. The setup is there, the work has been done. Now they've just got to find an edge. Take your foot off the brake 1 or 2 meters later. Get on the throttle smoothly, but a fraction of a second earlier, and see if you can make the difference. Well, that's Hakkinen's quickest middle section of the weekend. Runs wide, loses a couple of tenths on the exit there of Variante Alta, and Mika, I think, swanning down the hill, is he? I don't think he's really on it. He lost the back end a bit on the way. Now he's staying with it. Mika is staying with it. It's a long camera shot. It looked like he lost some speed, but can he take it back? It's going to be really touch and go. It's not as far away as you think, Murray. Well, I don't think he's going to, but the tension is high, and the answer is yes! But you're right, Martin. Incredible. Mika Hakkinen at the very last second of the very last lap wrenches violently pole position out of Michael Schumacher's hands.
And that was because the last sector was absolutely sensational. And he lost time going off a bit there onto the grass creep. So Mika Häkkinen takes the 24th pole position of his career to maintain an unblemished record in the year 2000. Brilliant. Yeah, great drive there from Häkkinen. Did you see him getting a tank slapper on the exit of the last corner? Remember, he had a big crash here, lost this race last year, spinning off in exactly that way, coming out of powering hard on the curb, coming out of that last corner. And Häkkinen does pull it out of the bag when he needs it. Coulthard had a tidy lap, but it wasn't fast enough. He stays on the second row of the grid. That is Mika Häkkinen's 24th career pole. And for McLaren, it's their 106th pole. Ai, se on kova paikka ja kaikki edellytykset saksalaiskuljettajalla Ferrari tähdellä on nousta kärkeen, mutta miten menee viimeinen kolmannes? Pysyykö auto hanskassa? Hyvin pysyy tuon Rivatsan ja nyt tullaan vielä viimeiset pätkät, pienet mutkat ja sitten kiihkeä vasen oikea ja se tulee tässä näin. Ottaako Schumacher ykköspaikan? Siitä näin kärkeen ottaa ykköspaikan ainoastaan 25 000 erolla, mutta Mika Häkkinen on radalla vielä. Mika pystyy kontrolloimaan tilannetta. Hän lähtee viimeiselle nopealle kierrokselle aivan salaman nopeasti. Tulee sieltä, mutta kuinka nopea hän on, hänen kierroksensa on. Sieltä tulee Mika ja lähtee viimeiselle nopealle kierrokselle. Ja aika käy Mikalle. Nyt on kaikki pelissä. 20 sekuntia enää ajoaikaa jäljellä. Mikan ajoitus on erinomaisen hyvä, mutta nyt pitää kaiken mennä nappiin. 18,3, aivan pian tullaan sille kohdalle. Mikä oli ero muuten Mika Häkkisen edessä aivan kuljettaa 6,3 sekuntia, eli kukaan ei ole lähellä. Ai, ei riitä. 0,085, Schumacher on viemässä paalupaikkaa ensimmäistä kertaa tällä kaudella. Ja Häkkinen joutuu kenties antautumaan, mutta muistetaan se, että keskimmäinen kolmannes on ollut Häkkiselle erittäin vahva. Erittäin vahva, nyt se nähdään. Vielä viimeiset mutkat, noustaan tuolta notkon pohjalta. Miljoonaa sieltä hirvittävällä poljennolla. Häkkinen pahtaa. 50,8. Riittääkö Mikan vauhti? Hyvin pysyy auto hanskassa. Ei ainakaan silmän nähden mitään virheitä. Sieltä tulee mäen päälle ja nyt se nähdään. Ei riitä. Mutta vain 800, vielä kaikki on mahdollista. Mutta siinä meni ja kansa nousee jo täällä hurraamaan. Schumacher ottaa paalupaikan, ei voi kyllä mitään. On se hirvittävän kovaa peliä. Schumacher tulee ja nappaa paalupaikan. Sivuluisussa Häkkinen vetää vielä tuo viimeisen Rivatsa-kurvan. Ja nyt sitten tullaan lähtösuoraan kohden hirvittävällä nopeudella. Ja kansa huutaa täällä jo hurmiossa. Schumacher on ottanut paalupaikan, Ferrari saa juhlia, mutta Häkkinen korjaa potin huomenna, näin me uskomme. Sieltä tullaan... Hei! Mika! Loistava! Mika teki sen Ferrari kotiradalla. Oi, mieletön tilanne, uskomaton tilanne. 24. paalupaikka Mikan historiassa. Ja katsokaa vielä, kuinka auto menee hirvittävästi vielä yli. Ja me olimme myyneet kaikki nahkamme. Salo 12. Ei niin hyvin, mutta Häkkinen teki kyllä sellaisen pommin, että Ferrari-väeltä meni löysät housuun monessa kohdassa. Se on ihan selvää. Oi, mieletön ja 91 000. Mahtava ero. Se oli hirvittävä spurtti, mitä hän teki tuon viimeisen kolmanneksen aikana. Hän oli lähes 1 kymmenyksen, hän oli jäljessä, 2 osaa oli ajettu. Ja sieltä hän löytää sillä suomalaisella sisulla Mika tulee ja tekee tähdet ja kuut meille kaikille käden ulottuville. Tuo ne siihen. Ai, olipa loistava hetki.